saattaa tulla sinne päin just. Itse asiassa joo, mä näen nyt sen toisen oven. Sä oot siinä mun vielä, kato sitä yhden muun takia. Ai terve, siellä on sinä. Oi sinä se on. Täällä on ketään. Vitun harakka! Get out! Eiks tää pitäis nähdä mut nyt? Mut se menee tuonne talon lähelle. Miks mulla on kaks harakkaa? Liikut vaan niin sinne ei. Hei vittu. Okei, nyt liikku. Juu, siellä se on. Mä en täytyy mennä tän takia, koska muuten se näkee meidät. Sieltä se tulee. Mene, mene, mene. Tietää, tietää. Run! Fuck! I have no idea. Lähti sun perään tätä. Ei hukannu. ei hukannu, kun ei lähtenyt, kun mä hukkasin se heti. Täälläkin on yksi generaattori. No. Mä pääsen jatkaa tätä samaan geneen. Tuntuu, että joko pyörii kaikkien kolmeen generaattorin vieressä, tai sitten tää pyörii ton generaattorin ja talogeneraattorin väliin. Mm-hmm. Tiedä, mistä täällä on kolmas. Ei. Mä pyörin sitä. Pyörät sä generaattorin? Ui saatana, se ei nähnyt minua! Mä nyt oon tässä ihan vittu generaattorin vittu vieressä. Siellä se on kattava. Ylhäällä. Miten se, mä näen, miten se generaattori toimii. Se generaattori voi. Harakka. Sama juttu taas. Saatana harakka, paino pyrpää. Tää on niin vitun sokee tää tyyppi. Miten se generaattorikaan menee? Hyvin. Se nyt ei oo nähnyt minua. Onks se missä välissä, niinku puolessa välissä? Kohtan puolessa välissä. Joo. Tää on toisella ovella. Okei, joo. Tää aukee sit heti. Joo. Okei, nyt sä tois nähdä mut. Oi vittu. Mitä? Miten se ei nähny minuun? Miten se ei nähny? Voi voi. Mitä vittua? Moi. Näkit. Okei, nyt se näki. Now she sees me. Now she fucking sees me. Juoksen sinne jatkaa sun työtäs. No. Heippa! Hukkasitko se? Joo. Voi vittu, mä menen takas tänne ovelle sitten. Joo. Ja mä pääsen jatkaa mut siitä. Ah!
Oh no.